bussi pitää linjan. Siinä aika tasainen eläinen tällä hetkellä. Ykkös, kakkos, kolmos siellä on lähtenyt. Ja tapahtuuko niin, että Volvo kiivaa sitä sinne? Ei kiivaa, vaan ohittaa nätisti. Välimäen Jussi lähtee viimeiselle kierrokselle. Koskimaa, Joonas Juupajärvi, Toni lähtee reisimaan. Ja siellä on Opel Corsa, Volvo 24, Honda Civic, VPS 306.